Imukupit tuntuu kielessä. Jos sä haluat viedä sun deitin vähän eksoottisempaan buffettiin, niin tää video on sulle. Täältä löytyy kaikkea, mitä ihminen voi vaan tarvita ja enemmänkin. Ja tällä videolla me maistellaan jopa kanan sydäntä. Ja tämän ravintolan nimi on tosiaan Kaverna. Tää on yksi mun lempparipaikoista ja päästiinkin tänne syömään. Ja tällä kertaa mä uskalsin maistaa kengurua ja kanan sydäntä. Tosiaan täältä voi kerätä kaikkia erilaisia lihoja tai kaloja, tuolla on niinku kokonaisia mustekaloja. Ja sitten ne viedään tähän tiskille ja ne paistaa. Ne antaa mulle tällaisen piipparin. Ja sitten kun se piippaa, niin mä haen sen. Ja siihen saa valita mausteita ja kaikkea. Tää on kiva paikka rohkeille syöjille, jotka uskaltaa testata vähän uutta. Koska näitä ei ole joka paikassa. Okei, nyt me maistetaan kengurua. Hyvät mausteet ainakin. Ja on hyvää. Onks hyvää? Joo. No. Tämän ravintolan konseptiin kuuluu myös tommonen lihatarjoilu, mitä tulee sitten ruokailun aikana. Nyt me testataan mustekalaa. Tässä on tämmönen lonkero. Otan tän nyt käsiin, koska kukaan ei näe. Tuntuu suusta ne täpät. Hyvä maku tässäkin. Sitten oli vuorossa kanan sydäntä. Se näyttää tältä. Eli kanalla on tän kokoinen sydän. Ihan ok. Pippuria liikaa. Vähän niinku, mä en tiedä mikä toi koostumus on. Tosi semmonen tiukka. Ihan ok. En tilaisi itse ravintolassa, sanotaan näin. Mä oon vauvasuu, joten mä olin erittäin innoissani tästä jälkkäristä. Ja toi ananas, se oli jotain niin hyvää. Ja nämä jälkkärit oli niin hyviä ja lähdettiin maha todella pullollaan tuolta pois. Kommentoi alle, ois sä uskaltanut maistaa kanan sydäntä ja kengurua?